Yksi maailmastauti on hurja, jossa olo ompi sangenkurja. Kas tietoa on siitä vähän, siksi ryhdyin hommaan tähän. Herpes on vanha tuttu, mut mutkikas on juttu. Kaikki sitä kannamme, toisillemme annamme. Huomaa emme sitä silloin, riennoissa kun me emme illoin. Vesirokon kun saa lapsi, tai vyöruusun harmaa hapsi. Parane ei kokonaan, soluihin jää uinumaan. Hetkellä sitten heikolla, heittää rakkula peikolla. Kurjalta tuntuu ja kivistää, epätoivolla täyttyy pää. Liian vähän puhumme tästä, päästä emme voi pälkähästä. Jotenkin se suoleen liittyy, ripuliin kun vatsa kiihtyy. Ennen kohtausta tätä, älä siis käyttämättä jätä. Kortisonia iholle, niin ei mene paljon piloille. Silmään se ei toki sovi, meinaan kortisoni. Vaan helpommalla jos haluut päästä, turhat juoksut lääkäriin säästä. Yksi keino on olemassa, melko vakaa. Se helpomman elämän vuosiksi takaa. Rokote vyöruusuun herpestä kaikki. Tulos on hyvä sekä Jontte että Maikki.